urheilu on mennyt tietyllä tavalla niin helvetin kliiniseksi. Että se yhteys ja se nautinto, itse asiassa se yhteys faneihin ja kaikkeen, ja se nautinto sille urheilijallekin, niin se alkaa mennä semmoiseksi niin kuin, ja se on monessa lajissa mennyt semmoiseksi supersuorittamiseksi. Ja niin kuin se, että eihän se nyt oikeasti ole mitään pois, jos te olet käytte iltasi ottamassa 1-2 olutta. Siis sehän... Päinvastoin. Mun mielestä päinvastoin. Siis se, että omalla tavallaan se on myöskin semmoinen mekanismi vähän niin kuin rentoutua ja luoda sitä, just näin, ja luoda sitä yhteisöllisyyttä, että niin kuin ei siinä puhuta. Maailma on muuttunut jotenkin, että se mielletään niin, että urheilija on vähän semmoinen yli-ihminen. Ja ehkä se tulee just tätä kautta, että jos urheilija nähdään tuolla ja se juo se yhdenkin oluen, niin se kärjistyy äkkiä. Varsinkin tietysti omassa lajissa se historia vielä on niin, ja omassa maassa. Suomi mäkihyppäjä ollut, siellä tarvittaa automaatti. Se on sama. Rairaa ja 2 viikkoa putkeen. Joo, et se ei sitä ollut silloin, että okei, kisojen jälkeen oli vielä mahdollisuus nollata, mutta silloin kisojen aikana niin kyllä se meni niin, että sitten saatettiin, jos ei muuta, niin poikien kanssa kämpillä otettiin illalla pari olutta ja juteltiin ihan jostain muusta ja sitten käytiin nukkua ja aamulla oltiin taas niin kuin remmissä. Mutta siellä on valmistettu kisa, ei sit tule hevon persettä, jos syötte niin pelkästään rahkaa koko ajan. Ei, ja urheilijakin on ihminen, että se on just näin, että kyllä niin kuin välillä pitää, en mä nyt sitä tarvita, mutta se joka tykkää ottaa sen oluen 2, niin ei siinä mitään väärää ole, aikuisia ihmisiä ollaan. Sitten tää just mitä sä puhuit siitä faneista, niin tää tapahtui mullekin niin kuin oikeastaan aukesi se asia 2-3 vuotta sitten, kun olin kommentaattorin roolissa Mäkiviikolla. Kävin siinä iltaolusella sitten ruoan päälle, niin siinä oli porukka tämmöisiä niin kuin saksalaisia, itävaltalaisia, oikein niin kuin viimeisen päälle mäkihypyn faneja. Joo. Ja he oli niin kuin tämmöisen bändäreiksikin kutsuttu joskus aikana, että ne kierti niin kuin sen mäkihyppysirkuksen mukana tietysti niin kuin paikasta toiseen. Ja he eli niin kuin sille hommalle sen talven. Niin. Ja nyt niitä ei ollut oikein näkynyt. Siellä he oli ja sitten mä juttelin niiden kanssa, että mikä on homman nimi. Niin he sanoi siitä sitten, että kun ei he enää käy kun nämä lähikisat tässä. Sitten mä, että miksi? Ne sanoi, että tämä on mennyt nykyään niin tylsäksi. Sanoi se, että vielä silloin aikanaan niin hyppäjiä näki. Sanoi, että saattoi illalla mennä siihen kapakkaan, niin hyppäjätkin tuli sinne juomaan sen 1-2 kaljaa, vaihtoi muutaman sanan heidän kanssaan. Se oli heille hirmu iso elämys. Ja sitten mäellä he kulki siitä vielä ja he sai antaa sen läpsyn, niin sanoi, että he koki olevansa yksi osa sitä isoa perhettä. Ja heillä silloin valmiiksi maksamaan. Just siitä. Näin, ja he oli niinku oikeasti henkeä veren mukana, kierti koko kauden kaikki kisat, mitä vaan osa, jopa Japania myöden. Ja nyt ne sanoi, että ei he enää ole, niin he sanoivat, että se on mennyt niin steriiliksi, että urheilijoita ei näy missään, he ompelee niitä haalareita, he linnoittautuu sinne hotelliin, niitä ei näy siellä kylällä. Ja kisapaikkakunnillakin niin on tehty ne exit-gatet ja kulkureitit niin, että urheilija kiertää suojatussa ympäristössä kaukana yleisöstä, ettei vaan satu mitään. On ihan niin, tässä on niinku ehkä se, mitä mä äsken sanoinkin, että se ammattimaisuus on ihan jees, mutta se tappaa juuri sen tunteen ja fiiliksen. Ja sehän se on, mikä välittyy siitä urheilusta yleisölle. Mulle se oli vaan semmoinen intohimo, että kyllä mä niinku oon miettinyt niitä aikoja silloin sitten niin kuin myöhemmin, että onhan se ollut ihan sairasta, että mä saatoin mennä illalla, kun ei ollut mitään tekemistä, niin polkupyörällä urheilukeskukseen ja kusettaa vahtimestari, että laita valot päälle, meillä on aikamas reenit ja mä olin yksin siellä. Mietin, mä oon illalla siellä valoissa ja vetelin 90. Yksin? Niin yksin, niin mietin, jos jotain olisi sattunut, mutta olisi löydetty aamulla sieltä. Kyllä. Niin ei sitä silloin ajatellut, mutta se oli mulle vaan, että mun oli pakko päästä hyppäämään. Siinä oli varmaan se suurin syy, miksi mä sitten nousin. Eihän mä ajatellut mitään muuta. Sitten se kaikki niinku räjähti munkin kasvoille, kun mä tulin sieltä olympialaisesta kotiin ja lentokenttä on niinku turvoksissa väkeä ja kaikki haluaa sen palasen, niin sitten mä olin niinku ihmeessä, että mitä nyt niinku tapahtuu. Että mähän niinku elin keskellä sitä unelmaani vaan. Niin, siis miettimättä sitä, mutta susta tuli hetkessä, muutamassa yössä, niin susta tuli tuntemattomasta niinku nuoresta pojasta, teinipojasta tuli koko kansanomaisuus. Mitä tapahtui sitten niin kuin näin jälkeen, jotka analysoit sitä niin kuin valtavaa boostia silloin olympiakuulat ja nuori poika ja ajokortit ja kaikki systeemit ja sä olet 17 ajokortti, eikö niin? Joo. Jos mä oikein ymmärsin, niin presidentti siis oli viimeinen, joka laittoi nimensä siihen. Näin mä oon ymmärtänyt, että sieltä se viimeinen haettiin. Niin se on ollut silloin, oliko se 75 syntynyt, niin sait 92 ajokortit vai? Joo, kyllä on se varmaan ollut silloin. Koivisto oli ainakin vielä silloin ottamassa joukkuetta, eikä se siinä vaihtuko? Koivisto se on ollut, koska, otas nyt. 94 taisi tulla Ahtisaari. Joo. Kyllä, Koivisto se oli, koska Koivisto oli ainakin silloin joukkuetta vastassa. Muistan joku lehtikuvakin on siitä, kun
Manu tarjosi sitten joukkueelle tämmöisen illallisen ja Niin. istuttiin siinä sitten Marjutin kanssa 2,5 kun oltiin kultamitalit kaulassa. Ai. Ja siinä vähän 16-vuotiaasta poikaa niin jostuttiin. Ja sitten on tullut kaikki, tietenkin tuli linnanjuhlat ja... Joo. Se muistan aina, että se oli huikea kokemus tietysti. Mä olin just täyttänyt 17 ja sitten linnanjuhliin ja ei sitä silloin vielä tietysti oikein edes ymmärtänyt, mistä on kysymys. Toki sen tiesi, että silloin aina lapsuutensa viettänyt niin, että kotona aina linnanjuhlia katsottiin ja ymmärsi, että jotain isompaa on tapahtumassa. Mutta kyllä niin rehellinen mielipide, niin ei nyt ihan niinku parhaat bileet 17-vuotiaalle ujopiimälle ole. Menestystä ei tule ja siellä ei ole. Sitä Mäkipys mun mielestä yksi iso juttu on ollut se, että siellä on tehty myöskin vähän liian steriilisti asioita. Niin. Että ammattilaisuus on hirmu hyvä juttu ja sitä tänä päivänä se huippu-urheilussa pärjääminen vaatii. Mutta se monta kertaa siinä on riski se, että tehdään ikään kuin liian steriilisti, niin tiedät, että tapetaan vähän ne mielenkiintoiset persoonat sieltä. No koska niitä vieroksutaan vähän, koska ne ei jostain syystä satu siihen muottiin. Mutta olen mä ainakin huomannut, en tiedä ootko samaa mieltä siitä, mutta monta kertaa nämä persoonat on justi niitä, jotka kaikista eniten kiinnostaa. Totta kai se on. Tarinat kiinnostaa. Tullaan taas niihin tarinoihin ja niihin persooniin. Et ei Matti Nykäsen Mattikaan, niin ei se nyt kaikki ole vetänyt niin kuin ihan niin kuin 6 laudattyrioille tai 8 laudattyrioille. Varmaan mäkimies muuten on. Tuleeko lööppivaroitus nyt? Ei. Ahonen päätyi tasapisteisiin Jantan kanssa Mäkiviikolla. Joo. Ja me ollaan tuolla selostuskopissa Pisoshopenissa Janin kanssa tietysti niin kuin eletään siinä hetkessä ja jännitetään ja odotetaan sitä huipennusta. Samaan aikaan on alkamassa Pasilassa vaalitentti ja Halonen istuu Pasilassa. Ja siellä kun on presidentti odottamassa omaa lähetysaikaansa, niin sä tiedät, että meille huudetaan korvaa, että nyt on niinku pikkusen kiire, niin. Että niinku presidentti ei odota. Niin. Ja me tietysti niinku eletään sille mäkihypylle ja molemmat lasketaan siinä kohtaa väärin. Ja me kerätään sanoa se, tuomitaan jo siinä live-lähetyksessä Ahonen hävinneeksi puolella pisteellä. Kauhealla kiireellä paniikissa. Ja se oli ainut virhe selostuksessa, niin kuin asiavirhe koko sen Mäkiviikon aikana, mutta sehän tuhosi koko tarinan, koska se päättyi siihen, me tuomittiin vielä se suomalaisen niin kuin, suomalaista vastaan. Ja sitten lähetys katki ja äkkiä sinne Haloseen tää tarina ja sitten se paljastuu meille siinä kohtaa, niin tiedätkö se tuska? Sä oot sen sanonut, mä tiedän, että sulla oli miljoona yleisöä, sä et saa takaisin. Mitenkään. Sen jälkeen mitä tehdään paikkausliikeitä, kauhean härdeli siitä, että nyt ne jätkät niinku kusittaa. Eikö se ole Tarille korvanappia silloin, että voitko korjata tilanteen? Ei ollut, mutta kaikista paras mitä mä olin sitten kuullut sen jälkeen, niin kaikilla oli hätä siellä. Niin Tarja oli itse sanonut, että ei ole mikään kiire, Hän odottaa kyllä, mutta hän haluaa nähdä, miten Jannelle käy tässä kisassa. Et siinäkin hetkessä hänellä paloi sydän sille urheilulle. Ja hän oli niinku valmis väistymään, eikä ollut kiire mihinkään, halusi jännittää suomalaisen urheilijan puolesta. Ja kaikki muut ympärillä panikoi, kun siinä oli kyse presidentistä. Onhan toi, niin kuin mä sanoin äsken lööppivartus, on toi lööppikama, että Tarja Halonenkin oikeasti ollut siis noin kova. Tai on noin kova. On. Urheiludaami. Sä et ymmärtänyt, mitä sä oot tekemässä, sä oot voittamassa niinku olympiakultaa, mutta sä uskoit siihen. Mä tarkoitan sillä ymmärryksellä sitä, että sä et niinku todellakaan tajunnut, että mihin kaikkeen se tulee johtamaan. Tai kuinka suuri saavutus. Ja ehkä just sen takia sä otit sen kullan, koska sä et ajatellut liikaa. Mutta sä ihan niin kuin oikeasti sä mietit koko ajan, että sä voitat sen. Joo, sen jälkeen mä sen pienemmän kisan hävisin, niin sen jälkeen mä mietin niin kuin vaan sitä, että täällä ei enää niin kuin, ihan oikeasti ei voita kukaan muu täällä. Eikä sit vaan voittanut. Ja se oli jännä tunne, että mä olin vaan niin kuin, sitten joku uskomattomuus tapahtui siinä vielä, että Itävallan piti voittaa silloin se joukkuemäki. Meillä ei pitänyt olla niin kuin jakoa, että meidän piti taistella hopeasta tai pronssista. Me voitettiin vielä se joukkuemäkikin. Että se niinku tarttui ja muistaa, että silloin joukkuemässäkin mä olin niin täynnä tulta ja tappuraa, niin kuin vain 16-vuotias murrosikäinen voi olla, että niinku jumalaut, mä voitan tämän vaikka yksin. Et niinku... Se on varmaan hämmentäväkin tilanne, tiedätkö, niin kuin vanhemmille hyppäjille, kun tulee 16-vuotias, joka tosiaan niin se luottaa niin sokeasti siihen, ei sillä ole mitään epävarmuutta. Mutta mä olin ihan kakara silloin, että hän ei osannut oikeasti edes ajatellakaan, mä vaan niinku tiesin, että se on jotain makeeta. Ja mä vaan halusin sitä niin paljon, että mä vaan niinku tiesin, että sillä hetkellä se on niinku mahdollistakin.
Ja kyllä siinä mä luulen, että siinä varmaan vähän niin kuin kokeneemmat kaverit katso välillä, että onko tämä niin kuin ihan normaali tämä kaveri, mutta... Tiedätkö niin kuin mitä tarinoita suomalainen kumminkin kaikista eniten arvostaa? Selviytymistarinoita ja urheilu tarjoaa niitä tietysti tuoreempana nyt tää niinku kiekko. Et kun on niinku lyöty jengi, hävinnyt jengi, siipeensä saanut jengi ja ne nousee sieltä. Niin niitä tarinoita me arvostetaan ja niitä urheilu tarjoaa. Ja se on niinku enemmän just se henki ja viesti, mitä mäkin haluaisin sanoa. Että niinku, et välillä menee paremmin, välillä menee vähän huonommin, mutta silloin kun menee huonosti, niin se on niinku yhteinen haaste mun mielestä sille kaupungille, kylälle, sille yhteisölle, sille koko porukalle. Että sieltä kun noustaan, niin sit ollaan taas niinku, että sit tulee sieltä perkelee, täältä tultiin. Tällä hetkellä mäkihyppy on tietysti jamassa, että ei ole tullut kauheasti sitä menestystä, niin se näkyy kaikessa. Ei se hirveästi kiinnosta, ei hirveästi herätä suuria tunteita eikä tuntemuksia. Mutta mä tiedän vaan sen, että kun se päivä koittaa, kun sieltä joku suomalainen nousee, niin mä oon sanonut, että tämä on enemmän se myöskin niin kuin viesti jätkille sinne, että hei, että nythän on se paikka. Että se seuraava jätkä, joka oikeasti sit saavuttaa menestystä, niin siitähän tulee Suomen presidentti. Näin se sitten menee, se on niinku sit sankari. Kerros, mitä suomalainen mäkihyppy lähtee nousuun? Eikö se ole helppo kysymys? Joo, tosi helppo. Tosi helppo tästä tilanteesta, että miten suomalainen mäkihyppy lähtee nousuun. Mun mielestä suomalainen mäkihyppy lähtee nousuun sillä, että se vaatii sen uskon siihen tekemiseen. Se vaatii nyt sen uskalluksen. Se vaatii uskalluksen yrittää. Meillä on hirveästi ympärillä nimenomaan sitä kurjuuden myyjää. Ja nimenomaan valitetaan sillä, että meillä ei ole resursseja. Valitetaan sillä, kun itävaltalaista ajaa hienommilla autoilla ja tekee sitä sun tätä. Mutta sehän pitää kääntää voimavaraksi. Mun mielestä enemmän sitä mentaliteettia just siihen, että se seuraava menestynyt suomalainen mäkimies, niin se on sitten jo ihan oikeasti niin kansikuva poika. Ja se on sankari. Ja sitä kohti meidän pitää uskaltaa nyt lähteä tekemään. Se työ pitää vaan mun mielestä, nyt pitää löytyä nöyryys aloittaa sieltä ruohonjuuritasolta. Eli uskaltaa taas lähteä rakentamaan tietä, millä me saadaan innostettua meidän nuoria mäkihypyn pariin. Tarjota sitä mahdollisuutta, että me saataisiin vähän kasvatettua harrastajapohjaa. Ja meidän pitää valaa sitä uskoa nykyisiin näihin nouseviin nuoriin, jotka on lähellä jo. Meillä on siellä lahjakkaita poikia, mä oon ihan varma, että ei ehkä vielä ensi talven olympialaisissa, mutta seuraava olympia oli se 4 vuotta, niin se kun me tehdään työtä isolla palolla, isolla sydämellä, uskolla siihen asiaan, niin suomalainen mäkihyppy nousee kyllä. Tää oli nyt kyykähdys, mutta ehkä tää vaati sen, että mäkihyppykin pystyy, tiedät sä, ikään kuin uusiutumaan. No, pitää luoda uusi nahka, se ihan sama kuin suomalainen koripallo. Joo, emme voida elää enää siinä vanhassa perinteessä, vaan meidän on pakko niin kuin ajatella asioita uudella tavalla ja taas pitää löytyä se rohkeus. Joo. Tässä on vielä se mielikuva, että monta kertaa mielletään se, että urheilijat on pirun kovia jätkiä ja niin kuin henkisesti vahvoja. Pitääkin tietysti olla omalla tavallaan ja ehkä siinä lajissa ja siinä suorituksessa siinä onkin, mutta monta kertaa urheilijat on myöskin se toinen puoli on se äärimmäinen herkkyys, mihin kaikki perustuu, koska jos sä et ole äärimmäisen herkkä, niin sitä äärimmäistä tunnetta ja sitä viimeistä kipinää ei koskaan myöskään tule pintaan. Että tää monta kertaa unohtuu, varsinkin siinä kohtaa, kun lyödään oikein niin pirusti. Kiitos Toni erittäin paljon sanoita vielä tähän loppuun. Ahasen Jannelle terveiset tästä löylykaudesta. Ei ole ihan yhtä arvokas löylykauha kuin sulla ehkä himassa, mutta ei ehkä, mutta tiedät sen tarinan siitä? Tiedän sen tarinan, että avataan se joskus myöhemmin, mutta tämä ei ole Finnairin löylykauha eikä Red Bulli. Ei ole, että se ei ehkä ihan niin kallis, mutta hyvät löylyt lähti silläkin. Erittäin hyvät. Hei, mennään me tuohon terassille vähän ottaa ja kiitos katsojille seurasta. Katsotaan muuten, kuka Toni on muuten tähän loppuun, niin kuka on semmoinen, kenet sä haluaisit nähdä saunalaatiolla istuva? Nyt sä heitit sen vaikeimman kysymyksen tähän, että kuka on se, kenet mä haluaisin nähdä tässä. Tietenkin kauniin naisen varmaan, mutta siis... No joo, se on eikä muuta sitä mitään vastaan mutta... No ei varmasti. Sillä mä ihmettelin, että mitä sä tänne kutsut. Mutta Tsiika nyt sun kroppaa siis... Näkyy, mitä sä muuten treenaat? Äijä on hirveästi tikis vielä. En mä nyt tee oo. Nyt siinä on vähän ylimääräistä. On. Kuten näet, Toni Nieminen on lihon. Niin. Tehkää lööppi siitä. Läski, mikä läski? Kuka on semmoinen? Pitäisikö meidän saada Matti tonne istumaan? Itse asiassa musta olisi, nyt kun mainitsit ton, niin mä olin niinku
otettu, kun Matti oli siinä Selänteen ohjelmassa. Niin. Musta oli kiva nähdä, että Matti oli kerrankin niinku omana itsenään ja ihan vilpittömästi mukana siinä porukassa. Niin jos Matin saat tähän saunalauteille, ja mä uskoisin, että siinä olisi muuten semmoisia tarinoita, että siinä on Sallu sulle sitten niinku semmoista tavaraa, että jos se järjestät, niin se olisi... Siinä on leikkaajakin vähän haasteita. Meillähän Matikas on kyllä yhteisiä tarinoita muun muassa tuolta Itävallan reissulta aikoina. Otetaan Matti Kiikari. Ota Matti Kiikari. Joo. Ja sitten tietysti ainahan tuoreet asiat kiinnostaa, että niin käy nyt lätkäkisoissa miten tahansa, niin ota Niin. sieltä joku. No, mä otan. Hyvä. Kiitos. Hei, kiitos, että kutsuit. Kiitos. Oli Meni muuten melkein yhtä hyvin kuin noitte coachia. Mä tiedän, että sä sen yhden giffin, kun ne vetää ton high five. Kumpikaan tiedä miten päin pitää. Me vedetään nyrkin. Me vedetään näin. Kiitos seura. Kiitos.